Moi! Tervetuloa katsomaan uutta vlogia. Just sain laitettua tämän päivän vlogin YouTubeen ajastukselle. Niin mä saan laitettua tietokoneen kiinni tältä päivältä. Ainakin nyt taas hetkellisesti. Voi olla, että illalla taas sitten editoin tämän vlogin. Mutta joo. Sitten päivän hommiin. Vetää pikaimurointi ja sitten katsoa, jos lähtee viemään kamua Sinille. Täytyy laittaa Sinille viestiä. Siellä nimittäin just nyt 100. Niin olisi ihan hyvä hetki käpötellä sinne. Mutta ruvetaan nyt ainakin imuroimaan. Olisi niin kuin melko lailla paikat laitettu silleen semi-tip-top kuntoon, mikä on ihan positiivista. Ja vielä jotain pientä viimeistelyä ehkä vailla, mutta mä laitan niitä tässä niin kuin silleen pikkuhiljaa. Ja just laitoin Sinille viesti, että sopiiko, jos ruvetaan valua sinne päin. Tuo rupesi satamaan. Siellä nyt tulisi niinku kaatamalla vettä, niin olisi silleen niinku ihan hyvä hilpasta. Mutta täytyy nyt odottaa, että jos se Sini vastaa, niin mennä sitten sinne käymään ja viedä toi kamu sinne vähäksi aikaa hoitoon. Ja sitten myöhemmin mennä hakea kamu sieltä kotiin. No niin, Sini laittoi just viestiin, niin me ruvetaan kamukaan sinne päin. Tosin tuolla sataa. Mutta toivotaan nyt, ettei mitään hirveätä kaatosadetta saada niskaan. Niin no joo, mennään. Niin ehkä se siitä. Katsotaan vähän se. No ei siellä nyt ehkä ihan kaatamalla tuota. Hamu on ihan ihmeessään, kun me ollaan ihan meille uudella alueella. Me ei ole kamukaan täällä päin niinku pyöritty. Kamu on ihan, missä me ollaan. Mikä paikka, mihin ollaan menossa. Kamu ei siis ole käynyt vielä tuolla Sinin uudella asunnolla, missä ne nyt asunut jo jonkin aikaa. Niin vähän silleen, onneksi on tuttu ihminen ja tutut huonekalut ja osittain tutut hajut, niin tässä mennä ihan hyvin. Niin on kuitenkin Kamun best friend. Kamuja ihan todennäköisesti hyvillä mielillä Sinille vähäksi aikaa hoitoa. Mäkin pitän äkkiä kotiin. Ja mulla on tässä noin vähän reilu 1,5 tuntia aikaa. Mun pitäisi laittaa hiukset, naama ja katsoa jotkut kivat vaatteet. Ja vähän nyt pidän teitä jännityksessä vielä, että mikä on homman nimi. Mutta se selviää sitten vähän myöhemmin. Täällä ei pahasti sadaa. Positiivista. Niin vilpastaa äkkiä kotiin.
Puolitoista tuntia aikaa. Kahvi tippumaan. Meikki valmis. Hiukset laitettu. Nyt ottaa pikainen hörppy kahvista ja sitten katsoa vaatteet. Kello tulee 12. Eli mulla on tässä vielä about tunti aikaa. Yes. Kunnon pikalaittautuminen. Sitten lopuksi vaatteiden vaihto. Voilà. Nyt ei näy ihan koko. Ootas niin. Saaks mä näin? Näin. Eli farkut ja kolitspaita. Mä ajattelen, että tämmönen siisti, rento pukeutuminen on jees, koska tää on sit semmonen, missä mun on helppo olla, niin mä luulen, että tää toimii ihan hyvin sitten kuitenkin vähän ehkä siistin kuin farkut, eikä lökärikollarit. Niin, mennään tällä. Ai, hypätty muutama tunti ajassa eteenpäin ja kävelemässä sinille jälleen. Ravataan Nummelan päästä päähän pari kertaa päivässä, niin hyvä tulee. Ja sitten tosiaan, kun sieltä pitäisi sitten vielä kävellä tänään Kamun kanssa kotiin, niin hyvää tästä tulee. Vähän hyötyliikuntaa. Ei tee pahaa. Eikä ole siis todellakaan mikään mahdoton matka. Lyhyt matka loppupeleissä, niin not bad. Kello on vähän yli 10. Eli ollaan jokunen tunti menty hienosti ajassa eteenpäin sille whoops. Ja ollaan päästy Kamukaan tyytyväisesti kotiin, tai tyytyväisesti. Voiko sanoa, että ollaan päästy tyytyväisesti kotiin? En tiedä, mutta veikkaan, että Kamu on ihan tyytyväinen, kun on päässyt kotiin, niin olemme tyytyväisenä päässyt kotiin. Ja ei ole ehkä ollut nyt niin kuin kuvaamisen kannalta hirveän niin kuin rikas päivä tänään, sanotaanko näin, mutta muuten niin kuin ollut sitäkin mieleen painuvampi päivä kyllä. Että jos näin aletaan miettimään, niin en ole hirveästi saanut kuvattua, mutta on ollut tapahtumaan rikas päivä kyllä sitten loppupeleissä. Ja tästä tosiaan lisää sitten joskus myöhemmin. En yhtään osaa sanoa, että milloin, mutta tähän asiaan palataan sitten myöhemmin, kun on ajankohtaista, sanotaan näin. Melkein osaan puhua. Musta tuntuu, että mulla on nyt niin kuin tämän päivän puhekiintiö, puhetaidot niin kuin käytetty. Niin veikkaan, että on hyvä lopettaa tämä vlogi tähän, ennen kuin menee taas semmoiseksi höpötykseksi kokonaan. Niin jätämme tämän vlogin tällä erää tähän. Kiitos tosi paljon hei kun katsoit. Paina peukku jos tykkäsit. Ja muista tilata kanava jos et ole tilannut. Ja nähdään taas seuraavalla kerralla seuraavan vlogin parissa. Moikka!